Tervetuloa mukaan Tivian tieto- ja teknologiatapahtumaan. Tivia on Suomen johtava tieto- ja viestintätekniikan alan liitto, ja me tarjotaan osaamista ja verkostoja digitaalisemman Suomen parhaaksi. Tänään meillä on ilo keskustella meidän vieraiden sekä toivottavasti myöskin teidän osallistujien kanssa siitä, miten me rakennetaan tiedon ja teknologian avulla parempaa maailmaa. Tämä kulunut vuosi on ollut aika ehkä raskas ja haastava ja vaatinut meiltä kaikilta kärsivällisyyttä ja muutosvalmiutta. Nyt kuitenkin nämä vuoden pimeimmät ajat alkaa olla jo takanapäin ja kevät on tulossa. Kevään mukana tulee toivoa siitä, että tämä koronapandemia jossain vaiheessa saadaan selätettyä ja voimme taas tavata toisiamme ihan kasvokkain ja rakentaa sitä parempaa tulevaisuutta yhdessä. Tästä syystä me valittiinkin meidän tämän päivän teemaksi toivo. Meille on tulossa tänne 4 vierasta, 4 asiantuntijaa, jotka jokainen omassa roolissaan ovat rakentamassa tätä tiedon ja teknologian avulla tätä parempaa tulevaisuutta. Näiden vieraiden lisäksi meillä on täällä mukana juontamassa ja virittämässä keskustelua tietotubettaja Ville Mäkipelto. Ja Ville kertoo meille kohta lisää tästä tapahtuman kulusta. Ole hyvä, Ville. Kiitos oikein paljon, Tiina. Suuri kunnia olla mukana juontamassa tätä tilaisuutta. Kiitos Tivialle ja kiitos kaikille, jotka ovat olleet mukana tekemässä tätä hommaa. Tästä tulee todella mielenkiintoinen ja mahtava päivä. Mä oon tosiaan Ville Mäkipelto. Joku teistä on saattanut mun jonkun video joskus nähdä, mutta jos ette ole nähnyt, niin mä oon tosiaan tietotubettaja, eli mä teen työkseni YouTubeen erilaisista aiheista taivaan ja maan välillä videoita, viihteellisiä videoita, joissa jaetaan tietoa eri asioista, ja tänään me ollaan liikkeellä tulevaisuuden teemoissa, ja myös siitä aiheesta mä oon jonkun verran tehnyt videoita, joissa on mietitty vähän niin kuin erilaisia tulevaisuuden skenaarioita. Mä oon itse kuitenkin taustaltani historian tutkija. Mä oon ollut Helsingin yliopistossa tekemässä historiallista tutkimusta, joten tänään on kiva kääntää vähän niin kuin aivot toiseen suuntaan ja lähteä teidän kanssa yhdessä matkalle tulevaisuuden mahdollisiin skenaarioihin. Tosin täytyy sanoa, että kun me mietitään tulevaisuutta, niin mä oon kyllä myös sitä mieltä, että usein historia on aika hyvä matkaopas siinä matkassa. Tämän maailmankaikkeuden ensimmäisen Tivia tieto- ja teknologiatapahtuman ihan semmoinen ydinkysymys, pääkysymys on, että miten me rakennetaan tiedon ja teknologian avulla parempaa maailmaa? Miten me rakennetaan tiedon ja teknologian avulla parempaa maailmaa? Ja niin kuin Tiina tässä jo meille sanoi, niin me katsotaan nyt tätä aihetta aika semmoisten toiveikkaiden silmälasien läpi. Eli tämän ensimmäisen tieto- ja teknologiatilaisuuden teemaksi on valittu toivo. Ja niin kuin mun mielestä aika hyvin pohjistit sitä, että me ollaan tosi vakavassa maailmantilanteessa tällä hetkellä, minkä takia on ehkä hyvä, että me katsotaan tulevaisuutta toiveikkaasti ja katsotaan vähän niin kuin sen tämänhetkisen vaikean tilanteen ulkopuolelle ja vähän pidemmällä perspektiivillä, että minkälaisia toiveikkaita näkymiä meillä on, kuitenkin unohtamatta myös niitä haasteita ja semmoisia ongelmia, mitä asioihin liittyy. Tämä kysymys, miten me rakennetaan tiedon ja teknologian avulla parempaa maailmaa, on niin kuin toisaalta myös, me keskustellaan siitä täällä, mutta tämä on toisaalta myös haaste teille, jotka olette seuraamassa tätä tilaisuutta. Miten me voidaan tieto- ja viestintätekniikan ammattilaisina antaa oma panos siihen, että me rakennetaan parempaa maailmaa ja tehdään töitä sen eteen. Tämä kaksituntinen rakentuu 4 ison teeman varaan. Eli nämä 4 teemaa, mitä ollaan valittu tähän, on yhteiskunta, talous, ihminen ja teknologia. Eli me mietitään tavallaan näitä 4 eri sektoria ja teemaa siitä näkökulmasta, että mitä teknologia tulee tulevaisuudessa tarjoamaan ja miten se tulee muuttamaan näitä 4 aihepiiriä. Teknologiaa, ihmistä, talousta, yhteiskuntaa. Mutta sen pidemmittä puheitta me ruvetaan menemään matkalle kohti tulevaisuutta, toiveikasta tulevaisuutta eri teemojen parissa. Me poimitaan ensin näistä 4 isosta teemasta toi yhteiskunta. Ja jokaista näitä teemaa varten mä oon valmistellut yhdessä Jussi Nissilän ja näiden asiantuntijoiden kanssa sellaisen videon, joka ikään kuin
valmistelee tai pohjustaa tätä keskustelua ja maalailee yhtä tietynlaista skenaariota, että miten teknologia voi mahdollisesti lähitulevaisuudessa muuttaa meidän elämää tämän aihepiirin osalta. Eli tämmöiset niin kuin videot tulee keskusteluavaukseksi, sitten mä pääsen asiantuntijoiden kanssa puhumaan näistä teemoista enemmän. Kiitos tosiaan Jussi Nissilälle, joka teki todella kovan ja tärkeän pohjatyön näitä videoita varten, ja mä sitten vaan pystyin käsikirjoittamaan ja puhumaan sen ansiosta, että Jussi teki hyvän pohjatyön meidän asiantuntijoiden kanssa. Mutta me mennään tosiaan ensimmäisen teeman pariin, keskustellaan siitä, miten teknologia tulee muuttamaan yhteiskuntaa.